Haluatko tuon uusi Danerolle screenshotteja? Mitä? Haluatko tuon uusi Danerolle screenshotteja? Okei. Okay. Kuvaat se video? Joo. Siinä väliin voisi laittaa jotain. Ai, no laita voi, mitä vittua haluat ottaa? Niin on valmiin vaikka sit. Niin, mutta mä menisin, että jos laittaa ennen, kun laittaa... Aa, esimerkiksi sellaisia, mutta jos on vaikka vegenakkeja. Ei oo. Okei. Mä ajattelin vaikka sit, kun mä oon halunnut kokeilla, kun mä oon nähnyt. Joo. Mä en jaksa nyt säätää sen. Joo, ei mitään. Mä oon siis jo käärinyt ne. Joo, ei mitään itse asiassa. Mä kysyin vaan, että ettei laita sit kaikkiin tota kananmunaa. Okei. Voisin ottaa vaikka... Niinku, joo, yhden tai kaksi. Katsotaan, tehdään semmonen naps. Niin, se menee sitten pieneen. Niin, se on sitten ihan...